Jahas, näyttäisi siltä, että Mr. Esomme eli bändimme solisti Feral on saapunut paikalle noin varttitunnin liian aikaisin, eikä paikalla ole vielä ketään muuta. Lisäksi ovi on lukossa, eikä sisällä ole ketään, joka voisi tuon aukaista. Bändimme solistihan myös kirjoittaa kaikki bändin kappaleet, sanoittaa ne ja epäonnistuu täysin muussa elämässä. Mutta katso! Nyt pitää olla aivan hiljaa. Tuolla on erittäin harvinainen lehtokurppa. Sinne se menee. Lehtokurppahan on Suomen virallinen lintu. Siis Suomi-lintu. Jäämme odottamaan jännityksellä. Tulehtuvatko Mr. Esomin äänihuulet siinä määrin, että laulusta tulee täysin mahdotonta. Lisäksi tuo lipputanko on natissut jo jonkun aikaa erittäin huolestuttavasti. Hyvää isänpäivää. Hyvää isänpäivää. Ja yllätys, yllätys. Heti äskeisen kuvamateriaalin tallentamisen jälkeen Feral pääsi sisälle. Nyt on hyvä olla. Kahvinkeitin ja kaikki. End of report number 1. Kiitos.